Flickor från stranden. På finska heter det ihanat naiset rannalla. Ja, just det. Kyllä. Ja, otan nu meistä ihanat naiset rannalla. Ja. Oi, sehän näin. Oi, oi. Miten on kalarantapäivä sujuneet? Hyvin. Aika menee vain. Niin. Mutta jos käynyt jordgubbar ennen, niin blei utan pengar. Musta vaatii automaattia. Ja. Harmlit. Ja. Kaskisissa aina näkee kaskisalaiset kaksi kertaa vuodessa. Pääsiäiskokolla ja kalarantapäivillä. Joo, joo, se on just niin. Totta. No. Ja jos ei käy kokolla, niin sitten vain kalarantapäivillä. No. Joo, se on. Aivan. Vähän tuolta rannasta. Joo, joo. No niin, hyvä jatko. Joo, hyvä jatko. Siellä on Alsson, se voi olla. On punainen suu, matukka, ja I love you. Etelän kukka, ja kirsi on punainen suu, jäi kauaksi tuon matukka, niin kuiskasi ja I Thank you.